Pääkoutsi! Moi, mä oon Pääkoutsi ja tänään pureudutaan squashin perustaktiikkaan. Tän videon tavoitteena on saada teille yksinkertainen, mutta kattava käsitys siitä, mitä squash-kentällä oikeastaan yritetään tehdä. Ja hei, hetkääpä muuten samantien kommenttikenttään ehdotuksia siitä, mistä te haluaisitte oppia, millaisia opetusvideoita olisi mukava nähdä. Mutta nyt tässä on squashin perustaktiikka pääcoachin tyyliin. Lähdetään liikkeelle siitä. Tuolla kentällä on alueita, mistä meidän on erityisen hankala palauttaa palloa. Kaikki, ketkä on pelannut, niin tietää, että keskeltä kenttää on aika mukava läpsytellä menemään, mutta kulmista ja sivuseinien läheisyydestä lyöminen onkin paljon hankalampaa. Ja tästä loogisesti seuraa päätelmä, että meidän kannattaa lyödä palloa kulmiin ja kiinni sivuseiniin, koska se tekee vastustajan elämän huomattavasti hankalammaksi. Kulmiahan squash-kentällä on 4, ja tämähän helpottaa meidän taktista ajattelua mukavasti, koska meillä on näin ollen siis 4 maalialuetta, mihin lähtee liikuttamaan palloa. Eli taktiikan ensimmäinen ajatus lähtee liikkeelle siitä, että lyödään palloa maalialueisiin. Mitä enemmän pelaaja, taktinen osaaminen ja ymmärrys pelistä kehittyy, niin huomataan tietysti, että kentällä on paljon enemmänkin alueita tai kulmia, johon voidaan pallo toimittaa, mutta niistä meidän ei vielä perustaktiikassa tarvitse murehtia. Toinen perustaktiikan tärkeä elementti liittyy T-pisteen toimintaan. T-piste eli keskustan alue tai pelikeskus on alue, josta on lyhin matka minne tahansa kentälle, ja siitä syystä T-pisteeseen pitäisi aina pyrkiä tulemaan mahdollisimman nopeasti oman lyönnin jälkeen. Tämä ei oikeastaan ole se tärkein ajatus T-pistetoiminnassa, vaan tärkein ajatus on ymmärtää se, että squash on tietysti pisteiden ja ottelun voittamisen tavoittelun lisäksi oikeastaan jatkuvaa taistelua T-pisteen hallinnasta. Yleisesti ottaen se pelaaja, joka enemmän viettää aikaa teessä ja vähemmän kulmissa ja niin sanotusti narussa, on yleensä aika vahvoilla. Eli toisin sanoen, kun me lyödään palloa maalialueisiin ja saadaan se vastustaja pois T-pisteeltä ja päästään samalla itse T-pisteeseen ja niin sanotusti ottamaan se meidän hallintaan. Ja sitten, kun T-piste on meidän hallinnassa, niin meidän tavoite on ylläpitää se hallinta. Eli toisin sanoen, saada fiilis siitä, että me kontrolloidaan niitä squash-kentän tapahtumia. Ja siitä päästäänkin perustaktiikan kolmanteen kohtaan, eli siihen, että kun T-piste on meidän hallinnassa, niin seuraava tavoite on saada vastustaja liikkeelle. Se onnistuu tietenkin lyömällä poispäin vastustajasta, eli lyödään sinne, missä vastustaja ei ole. Sitten kun me saadaan se niin sanottu juoksutuskuvio käyntiin, niin me yritetään pitää siitä kiinni, eli toisin sanoen hallita sitä T-pistettä. Jos jostain syystä sattuisi käymään niin hassusti, että se onkin se vastustaja, joka hallitsee T-pistettä ja juoksuttaa meitä, niin silloin kääntäen meidän tehtävä on palauttaa se T-pisteen hallinta meille. Eli toisin sanoen saada meille aikaa. Jos tuntuu, että on kiire siellä kentällä, niin yleensä kätevin tapa saada aikaa on, että lyödäänkin palloa vähän ylemmäs, jolloin se pallo on kauemmin aikaa ilmassa, ja sitä kautta meillä on enemmän aikaa tulla sinne T-pisteeseen ja saada se hallinta takaisin meille. Eli tiivistettynä vielä, lyö maalialueisiin. Ota T-piste hallintaan. Ja liikuta vastustajaa tai jos et hallitse T-pistettä, niin palauta sen hallinta. Siinä on squashin perustaktiikka lyhyesti ja ytimekkäästi. Ja hei, laittakaa tosiaan kommenttia sinne myös, mistä haluaisit oppia seuraavaksi. Nyt ei muuta kuin kiitoksia katselusta ja seuraavaan kertaan.